Mitä siellä meille löytyy? Mitä? Kaverin koira täällä, että Osku tulee kanssa kohta käymään täällä morjestaan Melliä. Ja saa nähdä, miten Osku tykkää painaa tuossa joessa. Melli on kauhea vesipeto ainakin. Älä tipu niiltä kiviltä täällä. Onko siellä Mellillä iso kivi? Tuus Melli tänne päin, tule! Mä oon saunamajurin tehtävissä täällä näin.